Tiistain testissä Pirkka Burgeri. Ai, mitenkä herkulliselle tämä näyttää. Tässähän ihan herahtaa vesikielelle. Kyllä. Siellä on nimittäin YouTubessa toivottu, että voisiko se Gale testata jonkun tämmösen einespurilaisen ihan siltään. Oho. Sehän vähän lämmin meinaa olla. Niin tosissaan ihan niinku tältään. Että ei ketsuppia, ei sinappia, ei jalluja, eikä mitään muutakaan. Vaan ihan tältään. Jotenka. Ei kun Pirkka Burgerin kimppuun. Ai että. Ai että on ainakin kuumaa. Minä tätä mikrottelin semmosen paltiedolla minuutin. Saatari, että on kuuma. Tällä kertaa testi kautta ruokajuomana toimii Olvin pyssy. Tulihan sieltä edes jonkunlainen. Ei tullut melkein röyhtöstä ollenkaan. Kyllähän se fakta on, että melkoista saisseja. Jos tähän nyt paistelisi vaikka kanan munan väliin vähän salaattia, suolakurkkuja, jalluja. Voisin sen maku hieman toisenlainen olla, mutta ihan tältään. Joo. Kyllä se on semmoinen homma, että yksi kautta viisi. En suosittele kyllä kenellekään. Siis ihan tältään. Toki tähän sitten, jos niitä jonkunlaisia höysteitä laittaa, niin varmaan hieman parempi on. Mutta sinnehän tuo hurahti. Pirkan burgeri. Jees. Tämmöinen erittäin analyyttinen ja syväluotaava testi tähän tiistaipäivään Pirkan burgerille 1/5. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moikkelis moi.